Mukavaa iltapäivää teille kaikille ja kiitos, että pääsin puhumaan tänne. Mun nimi on tosiaan Elina Wäckström, toimin yksityisessä päiväkodissa lastentarhaopettajana ja päiväkodin johtajana ja lisäksi teen Itä-Suomen yliopistossa jatko-opintojani. Mulla lähestymistapana on nyt näin tutkijan näkökulmasta mahdollisimman käytännönläheinen aihe, osallisuus varhaiskasvatuksessa, kertojen rakennettu, toimien toteutettu. Muutamalla sanalla kerron tästä esitykseni taustasta, jotta tiedätte sitten, että missä yhteydessä nämä tilanteet, joita sitten konkreettisesti esittelen, niin ovat syntyneet. Eli mulla on tekeillä artikkeli väitöskirja osallisuuden toimintakulttuuria rakentamassa, monimenetelmäinen tutkimus lasten ja aikuisten vastavuoroisesta suunnittelusta ja toiminnan toteutuksesta päiväkodin arjessa. Se muodostuu neljästä osatutkimuksesta, jossa lasten osallisuuskokemukset, tämä aineisto on kerätty lasten ja ikäihmisten kerhotoiminnassa. Sitten on sadutusosallisuuden toimintakulttuurin menetelmänä, varhaiskasvatuksen henkilöstö uuden äärellä, ja täällä nimenomaan näitä asenteita ja muita, mitä tämänkin päivän aikana on jo paljon tullut esille, niin tulen käsittelemään. Ja sitten lapset toiminnan suunnittelijoina ja toteuttajina. Tämä mun tutkimusaineisto on kerätty monimenetelmäisesti eteläsuomalaisesta päiväkodista, joka aloitti toimintansa syksyllä tai elokuussa 2015 ja aineistohankinta päättyi kevääseen 2017. Ja tavoitteena on nimenomaan luoda sitä pysyvää toimintakulttuuria, ei niinkään niitä menetelmiä kylvää siellä arjessa, vaan miettiä niitä kohtaamisen ja vastavuoroisuuden tilanteita, joita päivittäin tulee siellä varhaiskasvatuksen ympäristössä. Mulla on ollut mahtava joukko kanssatutkijoita, 43-7-vuotiaasta päiväkodin lasta sekä sitten päiväkodin henkilökunta. Ja havainnoinnissa on sitten mukana ollut enemmänkin näitä lapsia tämän kahden vuoden ajalta. Sinänsähän tutkimus on hyvin ajankohtainen. Varhaiskasvatussuunnitelman perusteet julkaistiin lähestulkoon vuosi sitten ja otettiin käyttöön nyt elokuun alussa 2017. Ja siellä VASUn arvopohjissa YK lapsen oikeuksien sopimus, varhaiskasvatuslaki ja YK vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva sopimus on luomassa sitä arvopohjaa ja näkökulmaa, jolla tätä uutta VASUa toteutetaan. Siellä on sosiokulttuurinen oppimiskäsitys vahvasti esillä, eli lapsi nähdään aktiivisena toimijana ja kokonaisvaltaisena oppijana. Sitten toki kun olen itse päiväkodissa lastentarhaopettajana ja tutkijana, niin totta kai tämmöiset eettiset lähtökohdat on aina muistettava myös tässä tutkimusprosessissa, jotta se läpinäkyvyys ja luottamus säilyy siellä tutkimustilanteissa. Suostumukset onkin kirjallisesti työntekijöiltä ja vanhemmilta, mutta jotta lapsetkin pääsee nimenomaan siihen omaan arkeensa vaikuttamaan, niin lapsilta tulee sitten nämä suulliset luvat aina niissä tutkimustilanteissa. Eli ei ole ajatus se, että lapsi allekirjoittaa jonkun sopimuksen syksyllä 2015, niin hän vielä keväällä 2017kin tietäisi olevansa tutkimuksessa mukana. Ja mun mielestä on ollut hieno huomata, että lapset on tätä mahdollisuutta käyttäneetkin hyväksi. Eli siellä on aineistossa sadutuksia tai muita, joita he on halunnut rajata, että tämä ei ole sitten siihen tutkimukseen, vaan tämä kerroin sulle. Ja totta kai myös sitten työntekijöiden ja itse, kun on päiväkodin johtajana, niin tätä samaa luottamusta pitää kylvää koko ajan, että säilyy se esimiehen ja alaisen rooli ja luottamus siellä. No, muutamalla sanalla lapsinäkökulmaisesta tutkimuksesta. Eli tässä nimenomaan mun tutkimuksessa pyritään tuomaan esille niitä lasten näkemyksiä, kokemuksia ja lasten antamia merkityksiä ja erilaisia tapoja toimia. Eli vaikka siellä on tutkittavina ja kanssatutkijoina yhtä lailla ne aikuiset, ja yhden artikkelinkin teema tulee aikuisten näkökulmasta olemaan, mutta tarkastellaan silti sitä lasten arkea sieltä lasten näkökulmasta. Lapsinäkökulmainen tutkimus muodostuu käyttäytymis- ja kasvatustieteellisestä viitekehyksestä. Siellä yhdistyy sosiologinen tieto, kulttuurihistoriallinen ja tutkimustieto. Ja kaikkein keskeisimpänä itse ajattelen, ja myös tutkimuksissa on todettu, että se tutkijan oma lapsuuskäsitys, miten mä näen tutkijana lapsuuden tai miten se meidän työyhteisö näkee lapsuuden, millaisen arvon antaa lapsuudelle, niin on tosi tärkeitä. Ja tämä tasavertaisuus, lasten ja aikuisten tuottaman tiedon
tasavertaisuus, niin on tosi konkreettisia, niin kuin näissä aikaisemmissa puheenvuoroissakin on tullut esille. Kumpi puhuu totta, aikuinen vai lapsi? Onko se lähtökohtaisesti aina niin, että se aikuisen kertomus pitää paikkansa ja lapsen kertomus samasta tilanteesta on jollain tavalla mielikuvituksen värittämää eikä niin totuudenmukaista? Aloittaessani meidän eskareiden kanssa tätä tutkimusprojektia, niin lähdettiin liikkeelle siitä. Mä kerroin, että mulla on tarkoitus tehdä tämmöinen kirja, joka sitten heidän kanssa yhdessä kootaan. Ja yksi tyttö siihen totesikin, että voisitko Elina tehdä videonkin, niin sitä olisi kivempi katsella. Mutta kirjaan kuitenkin päädyttiin ja aloitin sitten sen tällaisella kysymyksellä, perinteisellä kysymyksellä, johon mulla oli aikuisena vähän niin kuin oikea vastaus tiedossa. Mä kysyin lapsilta, että kellä täällä päiväkodissa on tietoa? No sulla tuli yhdestä suusta. Sitten, no olisiko jollain muillakin tietoa täällä? No on, kaikilla muillakin aikuisilla. No perinteisessä aikuisen roolissa lypsin, koska mulla oli tiedossa, että mitä mä haluan niiltä lapsilta vastaukseksi. No lapset miettivät, no on vanhemmillakin tietoa. Että ne on totta, että kaikilla näillä on tietoa, mutta onko vielä joku porukka, joka elää täällä päiväkodissa joka päivä, joilla voisi olla tietoa? Ja yksi poika, Jaakko, sanoi, että hei, että meidän lapsillakin on tietoa. Ja aika kauan siinä keskustelussa meni, ja sitten ne riemastui ne lapset, ihan oikeasti, että eli no meilläkin on tietoa, että mekin tiedetään, miten täällä päiväkodissa tapahtuu. Ja mä sanoin, että te tiedätte aika paljon. Että sen lisäksi, että te tiedätte, niin teillä on myös kokemuksia joka hetkestä täällä päiväkodissa. Eli muistetaan se tosiaan se tieto, mitä sieltä lapsella on. No, lapsinäkökulmainen tutkimus on aina myös kontekstisidonnaista. Siellä aika, paikka, toimijat vaikuttaa, historiallisuus, biologisuus, materia, sosiaaliset suhteet ja omistajuus. Eli aina kun tehdään lasten kanssa tutkimusta, niin ihan hirveän laajalle kaikkea ei voi yleistää, vaan ajatellaan, että tämä on syntynyt tässä tilanteessa ja tässä yhteydessä. No itse lähestyn myös osallisuutta paljon sieltä osallisuuden kokemuksen kautta. Ja miksi sitä osallisuutta varhaiskasvatuksessa tarvitaan? Vahvistetaan tunnetta sinne yhteisöön kuulumisesta ja kuulluksi tulemisesta. Vahvistetaan osallistujien toimijuutta, sinnikkyyttä, pystyvyyttä ja kehittymistä. Ja opetellaan ja opitaan tunnistamaan ja vaalimaan positiivisia merkityksellisiä kokemuksia. Eli se osallisuus on tunne, joka syntyy yksilössä, mutta varhaiskasvatusympäristössä se syntyy siinä suhteessa siihen yhteisöön, jossa eletään. Ja tuosta oli jo aikaisemminkin puhetta, että tosiaan osallisuudessa ei ole kyse siitä pohjattomasta kaivosta, että lapset esittää niitä toiveita ja me aikuiset hikipäässä niitä toteutetaan. Tai siitä, että joku päättää, että mä en askartele, mä en tykkää kädentaidosta, mä haluan leikkiä vaan paloautoilla. Se ei ole niin kuin siitä kyse alkuunkaan, vaan siitä, että me ollaan valppaina havainnoimassa niitä lasten kiinnostuksen kohteita ja suunnitellaan varhaiskasvattajina sitä toimintaa siltä pohjalta. Meillä on joku joukko siellä lapsia, jotka on paloautoista kiinnostuneita. Se ei tarkoita, ettei he tekisi kädentaitoja, koska he on paloautoista kiinnostuneita ja leikkii niillä, vaan ehkä sen linnunpönttöaskartelun tilalta ne tekee tulelieskoja tai jotain muita. Ja mä uskon, että sillä on paljon suurempi merkitys sille lapselle siellä omassa arjessaan väkisin tehty linnunpönttö tai omasta mielenkiinnosta syntynyt tulelieskahomma. Molemmat kehittää kädentaitoja, mutta se on meidän aikuisten asenteesta kiinni, että mitä siellä arjessa toteutuu. Aikuisina pedagogeina meillä on vastuu siitä, että ne pedagogiset tavoitteet nivoutuu siihen lasten mielenkiinnon kohteisiin. Haluan vielä tuoda Kirsi-Pauliina Kallion kaksi näkökulmaa osallisuuteen. Eli tuolla virallispoliittisen osallisuuden puolella puhutaan just tästä yhteiskunnallisesta näkemyksestä, mikä on tosi merkityksellinen ja tärkeä. Mutta sitten kun me eletään sitä varhaiskasvatuksen arkea, niin siellä toteutuu taas tämä arkipoliittinen osallisuus vahvemmin. Toteutuu siellä meidän omassa päiväkotiyhteisössä, tietysti suhteessa siihen ympäröivään yhteisöön, kyläyhteisöön, kaupunginosaan tai muuhun, missä eletään. Se on olemista ja läsnäoloa ja toimintaa ja tekoja ja osallistumista. Ja niin kuin Monika Riihelläkin sanoo, niin lasten luomakulttuuri on tätä hetkeä varten ja lapsia itseään varten. Ja silloin kun puhutaan siitä osallistumisesta ja osallisuuden tunteesta, niin se sisältää aina mahdollisuuden olla oma itsensä ja ilmaista omia näkemyksiään ja sitä kautta vaikuttaa. Ja tämä osoittaakin sen
konkreettisesti, että näitä menetelmiä tärkeämpää on nimenomaan se asenne ja toimintakulttuuri, jonka täytyy vallita siellä aikuisten yhteisessä keskustelussa. Ja miettiä niitä merkityksiä, miksi tietyllä tavalla toimitaan. Ei sen takia, että voidaan sitten siinä laatulomakkeessa saada rasti siihen kohtaan, että lapsia on kuunneltu ja näitä osallisuuden menetelmiä käytetty. No toi mun ensimmäinen tutkimusartikkeli on julkaistu, ja siellä aikuisten toiminta oli taas keskeisessä roolissa siihen osallisuuden vahvistamiseen tai osallisuutta heikentäviin tekijöihin. En rupea niitä sieltä lukemaan, voitte itse katsoa ne läpi, mutta sieltä vahvistavista tekijöistä tämän toiminnan osallistumisen vapaaehtoisuuden haluaisin nostaa minäkin esille, niin kuin tässä aikaisemmistakin puhujista se nostettiin. Eli välttämättä siihen osallisuuden kokemukseen tai tunteeseen ei edes vaikuta lapsella se, että onko hän osallistunut meidän aikuisen mielestä siihen tilanteeseen. Vaan lapselle turvaa toi se, että hän voi omasta halustaan päättää, onko hän siinä toiminnassa aktiivisesti mukana vai jopa sivusta seuraajana. Ja silti se tunne siitä ryhmään kuulumisesta voi olla aivan yhtä vahvaa. Eli ettei aina juuri ajatella niin, että ne aktiiviset lapset kokis ainoastaan sitä osallisuutta. No osallisuudesta heikentävistä tekijöistä, niin siellä nimenomaan se lasten tekemien aloitteiden huomiotta jättäminen tai jopa idean mitätöiminen oli niitä selkeitä viestejä aikuisen toiminnasta, jotka vähensi sitä lasten osallisuuden kokemuksia. Ja onkin tärkeää miettiä niitä rakenteita, eli meidän omaa toimintaa aikuisina ja sitten niitä meidän rakentamia rakenteita. Ja aina miettiä sitä etenkin varhaiskasvatuksen puolella, jolla on pitkät historialliset perinteet, että mitkä asiat siellä varhaiskasvatuksessa on nykypäivää ja mitkä on ehkä sieltä 1800-luvulta tulleita juttuja, joita olisi jo syytä tarkastella kriittisesti, että onko ne enää ajanmukaisia tässä hetkessä. No, osallisuuden toimintakulttuurista, siellä se tämä sadutus ja kerronnallisuus on hyvin keskeisessä roolissa, ja Liisa jo niistä äsken tuossa kertokin. Sadutus tarjoaa sen pyyteettömän tilanteen kertoa ja poikkeaa selkeästi kysymisestä. Ja sitten kun me aikuisina kuunnellaan niitä sadutuksia, niin nehän on välillä ihan semmoista menoa, että välillä tuntuu, että ei tässä ole päätä eikä häntää. Ja niin kuin Liisakin laittoi, että tuntuu, että ne on välillä peräkkäisiä sanoja, jotka on vaan laitettu peräkkäin. Mutta yhtä lailla lapsen kerrontaa luonnehtii se kokonaisvaltaisuus, kehollisuus, monikanavaisuus ja vuorovaikutuksellisuus. Eli aina pelkästään sanat ei kerro, vaan siellä ilmeet, eleet, äännähdykset ja ääntelyt on tosi merkityksellisessä roolissa. No kerrontaa ei voi ikinä tapahtua, jos ei ole kuuntelijaa. Aina se kuuntelija ei ole välttämättä todellinen, vaan lapsen kerronnassa se voi olla mielikuvituksellinenkin kuuntelija. Mutta jos kuuntelijaa ei ole millään tavalla, niin kerronta tulee aika tyhjäksi ja mielenkiinnottomaksi. No kertominen ja kuunteleminen kietoutuu vahvasti toisiinsa. Ne on loppujen lopuksi aika samanlaisia asioita, toimia kertojana ja toimia kuuntelijana. Ja aikuisen haasteena on se lapsen ajatuksen juoksussa pysyminen. Ja tuossa aineistoesimerkissä, jonka kohta kerron, niin onkin ollut aikuisella haastetta, että miten tämmöistä kolmessa tasossa tapahtuvaa lastenryhmäsadutusta pidetään sitten yllä siellä lasten toiminnassa. Mutta siitäkin hyvin selvittiin. Lapset assosioi tosi nopeasti ja kerrontaa ja leikkiä onkin verrattu paljon toisiinsa. Niissä on paljon yhtymäkohtia nimenomaan sen luovuuden ja nopean liikkumisen ja eri rajapinnoilla olemisen kautta. Mutta sama kysymys, miten ja missä se lapsen kertomus syntyy ja kuka määrittää ajan ja paikan lapsen kerronnalle? Onko siihen meillä oikeasti aikaa ja onko ne vain niitä hetkiä, milloin me aikuiset halutaan, että nyt sulla on aikaa kertoa? Kohtaaminen ja kuunteleminen on tietysti kaiken A ja O, ja siihen liittyy paljon nämä valtarakenteet, joista tänäänkin on puhuttu, ja meidän työyhteisössä ensimmäisenä keskusteltiinkin siitä häpeästä ja nolaamisesta, mitä me aikuiset helposti käytetään lapsiin päin. Eli kohdataan ja kuunnellaan, mutta ei aiheuteta lapselle sitä häpeän tunnetta. THL:ssä oli Jukka Mäkelän seminaari toissa viikolla, ja siellä mun mielestä hirmu hienosti Jukka otti esille sen häpeän tunteen ja sen ryhmästä erottumisen. Ja meidän varhaiskasvatuksessa täytyy kuitenkin aina päästä tuomaan niitä kokemuksia siitä ryhmässä olemisesta ja lasten tuomisesta yhteen, yhteiseen ryhmään.
Toinen semmoinen konkreettinen juttu, mistä lähdettiin liikkeelle, mikä liittyi tähän valtaan, oli lelupäivät. Lelupäivä on perinteisesti maanantai tai lelupäivä on perinteisesti päiväkodissa perjantai. Mutta onko meillä aikuisilla oikeasti valtaa siihen, että jos jollain lapsella se päiväkotipäivä alkaa aina itkusena, kun siitäkin nyrkissä olevasta rekka-autosta on pitänyt luopua siinä portilla, niin onko se tarkoituksenmukaista? Mihin se perustuu ja millä me perustellaan sitä? Kelle sillä lelupäivällä on merkitystä? Eli tämmöisiä ihan konkreettisia asioita oli ne asiat, mistä lähdettiin liikkeelle. No vastavuoroisuutta, jos ajatellaan, niin lapsen henkilökohtainen aktiivisuus ilmenee oikeastaan vasta silloin, kun aikuinen on valmis ottamaan vastaan niitä lapsen omia tapoja kertoa ja ilmaista itseään. Me hirmu mieluusti sinne varhaiskasvatukseen rakennetaan vähän tämmöisiä koulun oppilaskuntia muistuttavia lasten kokouksia ynnä muita. Mutta onko se luonnollinen tapa lapselle kertoa mielipiteitään, että kerran kuussa on lasten kokous, jossa päätetään seuraavan viikon ohjelmasta, ja sitten on lasten päättämä päivä seuraavalla viikolla, missä toteutetaan niitä lasten päättämiä asioita. Ja jos ei ne enää ensi viikolla kiinnosta, niin sitten jopa vedotaan siihen, että hei, mutta te olette itse päättänyt nämä, että kyllä nämä nyt pitäisi kiinnostaa teitä. Tärkeitä mietittäviä asioita. No tietenkään tämä kaikki ei synny hetkessä. Eli siellä Monika Riihelä on laaja videoaineiston perusteella löytänyt tämmöisen yhteisöllisyyden rakentaja aikuisen, joka nimenomaan on se, joka uskaltaa heittäytyä siihen oman mukavuusalueensa ulkopuolelle, eikä aina tiedä, mitä tuleman pitää. Ja näinhän se onkin. Silloin kun lähdetään sieltä lasten aloitteista heränneisiin toimintaan, tulee pahvilaatikot jonkun huonekalutoimituksen mukana, ja sitten tarkastellaan, että okei, että no me voitaisiin ottaa nyt, kun meillä on meriteema, niin näihin nämä laivat, mutta niistä tuleekin yhtäkkiä niitä paloautoja. Me ollaan valmiit siihen seikkailuun ja aikuisina lähdetään mukaan ja katsotaan, mihin se tulee. Yhteisöllisyyden rakentaja aikuinen niin jakaa aloitteita lasten kanssa ja luottaa siihen, että erilaiset työvaiheet ja työnjakokysymykset tapahtuu siinä ryhmässä yhteisesti, ei pelkästään se aikuisen määräämänä. Ja uusia sääntöjä luodaan myös toiminnassa jatkuvasti. Meillä on ne oma paikkansa niille sääntöleikeille ja peleille, jossa säännöt ei jousta tilanteen mukaan, mutta meillä on hurjan monta tuntia varhaiskasvatuksessa aikaa käytettävänä myös siihen, että lapset saa rakentaa sitä arkea omista säännöistään käsin. Ja tietysti se, että aikuinen osa sitä yhteisöä. Ei tehdä sitä vastakkainasettelua jatkuvasti, että meillä on lapset ja meillä on aikuiset. Niitä hetkiä on ihan luonnostaan siellä ja niitä kuuluu olla, mutta etsitään myös niitä hetkiä, missä me ollaankin samaa yhteisöä. Siellä ryhmässä on yksi aikuinen ja vaikka pienryhmässä sitten 7 tai 8 lasta mukana. Arjessa kuuluu välillä tämmöisiä esimerkkejä, että mä olin ihan yksin tunnin pihalla iltapäivällä. Sitten aina voidaan palauttaa maanpinnalle, että ihan yksi, että missä sulla oli kaikki lapset siellä, että yksinkö sä olit koko iltapäivän. Ja havahdutaan siihen, että aino oli ne lapset. Mihin me sitä toista aikuista siellä aina tarvitaan. Tässä on Anun päiväkotikirjasta ote. Anu on 5-6-vuotiaiden mustekalojen pienryhmän kanssa ollut aloittelemassa toimintaa ihan meidän toiminnan alussa. Anu on kirjoittanut omaan päiväkotikirjaansa. Laatikosta löytyi viesti. Musta helmi. Mikä se on? Ajatus kiehtoo lapsia. Sehän on kuin joku mystinen juttu, mitä pitää tutkia ja pohtia, arvailla ja miettiä. Ja mikä parasta? Kaikki, mitä lapset kertovat, pyritään saamaan johonkin lapulle tai ainakin muistiin. Mieletön määrä ideoita. Jokaiselta lapselta aina jokin uusi idea. Pikkuhiljaa jokainen lämpeni jollakin tasolla ja oli kiinnostunut aiheesta. Jokainen suunsa avaava saa kuitenkin sanansa kuuluville. Siispä lopulta saimme selville, että musta helmi on tyttö, joka on avaruudesta ja hän haluaa sieltä pois. Sadutuksen pohjalta kirjoitettiin tarinan kokonaisuus ja suunniteltiin varjoesitys. Tämä oli ihan toiminnan alussa ja tämä musta helmi oli tullut päiväkodin edellisen vuoden eskareilta tällaisena yhteisesti valittuna teemana, että mitä seuraavana vuonna sitten päiväkodeissa käsitellään. Mutta Anu lähti käsittelemään asiaa ryhmän kanssa näin. Ja sitten vähitellen, kun toiminta kehittyi, ja nekin lapset, jotka ei ehkä tässä lähtötilanteessa ollut niin aktiivisesti mukana, niin innostui aiheesta, niin loppujen lopuksi tätä tarinaa mentiin 3 tasolla. Helmi oli tyttö, joka oli loppujen lopuksi kapteenikoukun sisko.
Musta helmi oli helmin kadonnut rannekoru ja musta helmi oli myös avaruudesta pudonnut meteoriitti. Aikuisia välillä kauhistutti se, että no miten tämä ratkee ja suostuuko lapset kaikkeen tähän, mutta ei ollut mitään ongelmaa. Näillä tasoilla mentiin ja sitten loppujen lopuksi saatiin musta helmi hänen rannekorunsa kanssa vietyä avaruuteen takaisin. Ja voitte uskoa, että pedagogisesti ajateltuna tällaisen teeman noin 6 viikon käsittelyyn sisältyi aika paljon tietoa avaruudesta ja tietoa monenlaisista eri asioista. Ja toisena vielä Ullan päiväkotikirja tähän lopuksi. Lapsilla toiminta lähti vähän hiipumaan, mutta sinnikkyys on tärkeä taito ja ryhmä aikuiset Anu ja Ulla halusi, että tämä projekti viedään loppuun asti. Eli he ei halunnut, että se hiipuu vaan pikkuhiljaa pois, vaan haluttiin jonkinlainen päätös asialle. Ulla kirjoitti näin. Otin tyhjän valkoisen paperin ja istui mustekalojen kanssa pohtimaan, mitä mustan helmen salaisuudessa tapahtuisi seuraavaksi. Lapset etunenässä Tuuli, Anni, Maija ja Inka lähtivät ideoimaan tarinaa eteenpäin. Lapsilla oli selkeä suunnitelma tapahtumista. Tein heidän ideoistaan mindmappia paperille. Lapset kertoivat, että seuraavaksi meidän täytyy etsiä musta helmi ja viedä se avaruusaluksella yhdessä tytön kanssa avaruuteen. Keskustelu oli pitkä ja polveileva, mutta yksimielisesti tarina eteni niin, että minun pitää samana iltana etsiä yliopistolta yksisilmäisen ketun viestiä tai vihjettä ja varoa vakoojavarista, joka yrittää estää yksisilmäisen ketun hyvän auttamisyrityksen. Viestin avulla löydämme helmen ja sitten rakennamme pahvista avaruusaluksen, jolla menemme avaruuteen viemään helmen ja tytön takaisin. Vielä viimeisenä Hannan päiväkotikirja tähän. Hanna oli 3-4-vuotiaiden delfiinien kanssa aloittamassa syksyä. Ja Hannalla oli ainoastaan suunnitelmissa, että syksy aikana on tämmöinen metsäpäiväkotiviikko. Samoihin aikoihin kerroin, että syksyllä on tulossa merirosvoleiri, jota vasten harjoitellaan merkkaritaitoja. Lapsilta tuli heti, että merirosvoilla on aarrekartat, että osataan kiipeillä ja löytää aarteita ja niin edelleen. Näiden pohjalta aloin miettimään tulevaa. No teimme tietenkin aarrekartat heti alkuun. Siitä tuli sitten mieleen, että totta kai käytämme syksyn aikana lasten aarrekarttoja ja niiden avulla löydämme vihjeitä ja tehtäviä, joissa tulee sitten kaikenlaista opittavaa. Aarrekartat olivat huippujuttu delfiineille ja lapset ovat kokeneet tähtihetkiä omen aarrekartan kanssa, sillä olemme käyttäneet vain yhtä karttaa per päivän touhut. Ja kyseisen lapsen kartta ja hän ovat itse olleet pääroolissa silloin. Kaikkien delfiinien karttaa emme ole vielä käyttäneet, mutta pikkuhiljaa käymme kaikki läpi erilaisten touhujen muodossa. Kartat oli konkreettisesti seinällä ja sieltä aina yksi kartta toteutettiin joko metsässä, liikuntasalissa tai koko salia tai taloa hyödyntäen, ja näin se suunnitelma, minkä lapset oli tehnyt, niin tapahtui sitten konkreettisesti siellä toiminnassa. Tämmöisiä esimerkkejä virittämään, että mitä se lasten kuuleminen ja osallisuus siellä varhaiskasvatuksen arjessa on. Ja muistutuksena, että lapsen ei tarvitse katsoa maailmaa aikuisen silmin, vaan aikuisen tulisi oppia katsomaan maailmaa lapsen silmin. Kiitos. Kiitos, Elina.